morjes. Tässä olisi nyt tällainen projekti, mitä ensin ajattelin, etten kuvaakaan, kun tää on vähän tällaista epämääräistä, mutta joo, meillä on näitä piharakennuksia ja tässä on yhden tällaisen piharakennuksen edessä tällainen ajoramppi ollut, tai ajoluiska. Ja sen on routa rikkonut jo aika päivät sitten, että se on perustettu enempi tai vähempi savelle tossa. Ja siellä on ollut tällaisia isoja kivenmurikoita alla ja niin kuin näkyy, tämä rakennus kaipaa vähän muutenkin parannusta. Ei ole nyt ensimmäisenä mun listalla tämä rakennus, että on vähän muutakin hommaa, mutta tarkoitus oli tässä nyt se, että kun tuossa on toi toisen rakennuksen edessä se ajoluiska-projekti, niin tästä piti vaan vähän tehdä sellaista pientä koteloa, että pahimmat montut vaan pistetään siihen päälle vähän betonia. Ja no nyt tämä sitten äity tällaiseksi, että mä pilkoin kokonaan ne vanhat laatanpalat tuollainen 1,5 metriä tosta. Ja nyt siinä on sitten kasa tollasta betonin palaa. Ja siellä on pohjalla nyt tollaset kivenmurikat, jota nyt ei saa käsipelillä ilman hirveätä väkivaltaa, niin mä porasin sinne tollaset kiila-ankkurit. En tiedä, miten se näkyy siinä. Joo, mutta sellaiset sinne porasin. Ja tässä on ehkä tuonne 0,5 metriä vähän risat nyt syvyyttä tuolta tavallaan laatan pinnasta. Niin sen verran siinä on nyt perustusta. Tässä on sellainen juttu, että toi salaoja, mikä tonne pohjaan nyt täytyy jonkunlainen virittää, niin se laskee tänne päin. Se on tossa traktorin alla jossain. Tuossa ehkä noilla paikkeilla on salaojan pää, joka tulee täältä näin. Mitä mä oon aiemmin tehnyt, niin tässä on ensimmäinen tämmönen salaojakaivo tuossa kohdassa. Niin se nyt menee tuonne traktorin alle ja tämä alue, joka tässä nyt on, tämä murskealue, niin tämä mä oon joskus tehnyt 10 vuotta sitten aiemmin, mutta nämä rakennusten pielet on tekemättä. Mutta nyt tämä pitäisi saada sitten kasattua tää kotelo takaisin siihen kuntoon, että saataisiin tähän valuvalmius, kun tästä nyt tuli kohta yhtälainen projekti kuin siitä toisestakin. Kokemuksen mukaan, jos tällaisen vanhan betonilaatan päälle valaa ohuen kakun siihen ja vähän tasoittelee sitä, niin ne tuppaa kyllä halkeamaan sitten sitä myötä pakkanen rikkoo ne ja sitten siitä ei ole mainittamaan hyötyä, mutta ei se mitään. Koitetaan nostaa noin kivet pois tosta ja sitten jos toi monttuu ruvetaan täyttämään jollain kostilla.
siinähän sitä nyt on monttua ja tehtiin vähän salaojaputkellekin uraa sinne pohjaan. Niin se pitäisi olla nyt ihan hyvä se pohja. Nyt sitten kangasta tonne. Vaan täytyy ruveta täyttämään, että saadaan tää eteenpäin tää projekti. Okei. Sitten on laitettu putki tonne ja se tulee tästä valumuotista nyt tänne ulkopuolelle. Tuossa on vähän matkan päässä putken pää ja se on tukittu. Ja tuossa on sitten salaoja, tommoista sepeliä nyt putken päälläkin vielä. Ja samaten toinen pää menee tonne valumuotin ulkopuolelle tai tämän mun kaivantoprojektin ulkopuolelle. Okei. Siinä on seuraava kerros nyt sitten, tai oikeastaan ensimmäinen kerros, missä on noita betonimursketta. Se on lekalla pätkitty pienemmäksi ja sanotaan tommoseen 100-150. Niin kuin olisi ollut sellainen seula. Ja nyt siinä on hiekkaa koiteltu sinne väleihin saada ja ei muuta kuin lisää lekaa tämän puolen kasalle. No niin, sitten olisi aika hyvä valmius jo. Siinä on nyt pari kerrosta niitä. Ensin laiton niitä kivenmurikoita sinne pohjaan ja kaikkea sitä, mitä jäi jäljelle siitä, kun olin rikkonut sitä betonia. Ja sitten hiekkaa ja täryytin tuolla täryllä niitä. Se on aika köykäinen, mutta kyllä se silläkin onnistuu aika mukavasti. Ja sitten on nämä kaikki, mitkä oli tässä tällä puolella olevat kivet, niin ne on nyt kans viskattu tonne sitten rikkomisen jälkeen ja tehty uudet kerrokset. Tässä on nyt jonkun verran noita hiekkakerroksia ja ne on tärytetty. Se on nyt varmaan ihan hyvä, että seuraavaksi se rupeaa kaipaamaan tohon jo hankittu noita ja haalittu näitä. Siinä on vähän rautaa ja siinä on korppuja ja laitetaan nyt styroksi tähän alle, vaikka tää ei ole mikään mun supersuosikki toi styroksin survominen maahan. Et en tykkää noita muovin piilotusprojekteista ollenkaan, mutta laitetaan nyt sitä tonne. Ja tässä olisi voinut olla ehkä, mulle voisi olla mieluisempi joku lekasora eriste tällaisessa. Se on vähän jotenkin kivampi ja sitten, no en tiedä. Mutta kuitenkin siitä ei kun jatketaan ja nyt tää pitää saada niputettua, niin tossa ei varmaan kauan nokka tuhise.
No niin, alkaiskohan se olla siinä. Nyt on noin levyt tuolla paikallaan ja rautaa viskottu kanssa kyytiin. Ja tässä etureunassa on nyt tällainen superviritys liimauksessa. Eli toi etumainen lauta, niin se on tarkoitus olla siinä vaan tavallaan jakajana, että jos sitä betonia riittää, niin tämäkin väli uitetaan täyteen täältä. Ja jos sitä ei riitä, niin sitten tuohon tulee vaan sepeliä noihin koloihin. Täytyy jotkut laudanpalat laittaa tonne väliin nyt sitten tähän näin johonkin, ettei tää pääse liikkumaan, jos se väli uitetaan tosta täyteen betoniin, jos sitä vaan suinkin riittää. Ja täytyy tonne vielä tehdä vähän aitaa tonne loppupäähän, mutta tää lauta täytyy vähän veistellä noita uretaani-saumoja tosta pois, mutta ne on tarkoitus ottaa sitten tuo lauta pois sieltä välistä joskus, kunhan se on jytkähtänyt kiinni se betoni. Niin sitten tähän jää suora laatareuna tulevaisuudessa, jos saa vaikka päähänsä kaivinkoneella tempasta nämä, mitkä jää routimaan tähän nämä ulommat laatanpalat. Mutta toi on nyt sitten perustettu vähintäänkin tuo laatta vähän paremmin ja siellä on tosiaan se salaoja pohjassa, niin saa sitten sen kuivamaan joskus, kunhan sen salaojan yhdistää jonnekin. Mutta tää saisi nyt olla tässä ja huomenna jotain pikkufiksejä siihen tehdään vielä, mutta sitten tää on lauantai-ilta nyt ja maanantaina tulee betoniauto pihalle, niin valetaan sitten ne molemmat laatat. 3 kuutiometriä on tulossa betonia, että katsotaan mihin se saadaan survottua. Mutta ei mitään, palataan sitten siinä aiheeseen.